Täällä on tulossa surumielisiä pielisiä. Oikea kasa. Tästä tulee tällainen punainen. Siitä on etukappale valmiina. Täällä ottaa sen takakappale. Tää on ihan just kohta valmis koko tämä pielinen. Täällä on yksi valmis, mutta se on tehty joskus aikaisemmin. Ei nyt tällä kertaa, se on ootellut kaapissa. Ja tässä on iso kasa näitä puolivalmiita pielisiä. Täällä on vihreät jo ommeltu, kun oli vihreä lanka. Niin ompelin nämä. Tältä se näyttää. Se pitää vielä tehdä tänne sellaisia aukileikkauksia ja kääntää ja silittää ja täyttää ja sen jälkeen ommella toi sitten tuo täyttöaukko käsipistoilla kiinni. Ja tässä on tällainen kasa pielisiä, jotka on nyt ommeltu tähän asti, niin kuin tämä on, ja laitettu neulalla kiinni. Sitten pitää laittaa sopivärinen lanka ja ommella ne täältä näin. Tollanen kasa on niitä siinä oottelemassa. Siellä yhdessä ei olekaan muuten nuppineuloja. Ne pitää vielä siihen laittaa. Ja sitten on, yksi on enää täällä valmiina. Ei kun kaksi on näitä. Täällä on kaksi vielä, jotka odottaa, että pitää ommella tuohon pisteeseen. Eli ensimmäisenä mä oon tehnyt nyt näitä tosi monta kerrallaan tähän samaan vaiheeseen, niin mä teen aina vaihe kerrallaan. Ja ihan ensimmäisenä ompelen tämän mustan iiriksen tähän valkoisen silmämunaan. Ja sitten sen jälkeen silmämunan nokkaan. Ja sen jälkeen kun oli tämä nokkaosa valmis, niin ompelin masun ja nokan paikalleen. Ja sitten ompelin siivet. Ja sen jälkeen kun oli ommeltu, niin tein sinne tuollaisia aukileikkauksia. Ja käänsin ja silitin. Ja sitten ompelin sellaisen superpitkän nauhan, tällaista puuvillanauhaa, josta tulee pielisen jalat. Sen jälkeen ne saa sitten laittaa tänne kiinni. Ja kun ne on kiinni, niin sitten saa ommella ne yhteen. Nämä on kohta valmiita.